Ootko painanut playtä? No, eikö rekki? Okei. Ottelen 5. lokakuuta Töölön kisahallilla Fight Festival 33 tapahtumassa ranskalaista Freddy Debesselliä vastaan. Mä oon ite harjoitellut hyvin, käynyt lajiharjoituksissa, suoriutunut siellä omalla tasollani, käynyt puntilla vähän nostamassa rautaa ja siihen päälle vähän juoksuspurtteja kelkalla ja ilman, eiköhän sillä pärjää. Mun ennuste on matsista sellainen, että mä lähden punaisesta kulmasta Debesselli sinisestä ja siinä lyödään kädet yhteen ja sen jälkeen lyödään päähän. Tulkaa tsiigaa, jos ette vielä ostanut lippuja, meitsi voi välittää.